Moi vaan. Pasi on saanut kirjeen. Moro Pasi. Täällä tällainen kirje. Moro Pasi. Mitä kuuluu? Tässä sulle lahjoitus, niin saat ostaa ES ja Muumitikkarin. 135 on täällä rahaa. Toivottavasti on iloa näistä raheista. Sitten tässä lukee isolla, että lue videolla. Tästä tippiä. Voit ostaa myös lihaliemi kuutioita Lidlistä tai hernekeittoa. Tää on tullut 19.5. on kirjoitettu ja Rimmin 8C-pojat. Kiitos paljon kuule teille sinne 8C-pojille. Muistakaahan opiskella siellä ja Pasi on koulussa jo käynyt ne mitä kerkes käymään ja näin. Niin täällä mä nyt sitten lähden ostamaan ehkä sitä lihaliemikuutiota tai pitäisikö ostaa yksi tomaatti. Se voisi olla terveellisempi vaihtoehto. Mut hei, oikein hyvää kesää teille. Teillä on jo varmaan kesälomat alkanut siellä. Kohta sitten ysille, syksyllä 9. Tehän ottekin sit kovin jätkiä siellä. Koulun kunkkuja. Niin koittakaa vielä kestää se yksi vuosi ja menkää sitten lukioon tai ammattikouluun tai jonnekin ammattiohjaavaa koulutukseen, niin pääsette töihin. Oikein paljon kiitoksia hei sinne poitsuille. Ootte ollut kyllä reippaita. Ei muuta kuin kurkur. Ja kurnutelkaa Maikallekin. Maikka tykkää ja on varmasti onnellinen, kun te sanotte kaikki. Kokeilkaa vaikka joskus, kun se tulee aamulla 8:00 luokkaan, niin sanotte kaikki yhteen ääneen. Kurkur.